Moi murut! Älkää säikähtäkö, mä en ole menossa naimisiin, vaan Suomi-seuran matkatoimisto haastoi mut ja muutaman muun noista I Love Me-bloggaajista mukaan tuollaisen kilpailuun, jonka ideana oli suunnitella itselleen tämmönen Dream Honeymoon. Ja mun alkaa ihan tästä miehen etsimisestä joku upea uros, johon pitäisi sitten rakastua ja mennä naimisiin. Ja epäloogisesti matka suunnitellaan vasta nyt. Mä toivon, että myöskään mun mieheni ei olisi sellaista maataan rannalla homeessa tyyppiä, joten me lähettäis mieluusti minun puolestani Itä-Eurooppaan tommoselle pitkän kaavan NS-reppureissulle. Ja hei, käykää äänestämässä tuo SSM:n Facebook-sivuilla, siellä on myös noiden muiden bloggaajien videoita, niin käykää äänestämään teidän lempparia, koska voittaja-bloggaaja pääsee reissuun Jenkkeihin ja niin pääsee myös yksi teistä äänestäjistä. Mut ei mulla muuta, moikka!